Remedyn toimitusjohtaja Tero Virtala, teiltä tuli tänään tilinpäätös ulos, niin ihan alkuun, että miten Remedyn vuosi 2019 meni? Meillä oli hyvä 2019. Et liikevaihto 31,6 miljoonaa euroa. Se oli 57% kasvu edellisvuoteen verrattuna. Liikevoitto 6,5 miljoonaa. Se oli massiivinen kasvu sit siihen edelliseen vuoteen verrattuna. Ja kokonaisuudessaan 21% liikevoitto meidän liikevaihdosta. Eli taloudellisesti voisi sanoa, että meni hyvin. Ja sitten kun me katsotaan meidän muuten kehitystä, niin tietysti se, että me saatiin Control valmiiksi. Control launchas, vastaanotto oli erittäin hyvä. Meidän Smilegate-yhteistyö on koko ajan jatkunut hyvänä ja ollaan jatkettu sen toisen hankkeen kehitystä, mikä on ollut käynnissä. Ja sitten tämä meidän kolmas julkaisematon projekti ja Vanguard, niin ne on edennyt suunnitelmallisesti koko tämän vuoden ajan. Ja sitten kaiken päälle, niin ollaanhan me edelleen jatkettu sitä kehitystä, että firmana on muutos ollut käynnissä ja tehty investointeja, kehitetty toimintatapoja. Niin tätä vasten, paitsi että meillä oli taloudellisesti hyvä vuosi, niin kyllä me ollaan tosi tyytyväisiä, miten me ollaan firmana edetty tässä meidän kasvustrategiassa. Että sitten on nyt 3 vuotta aikaa, kun me pistettiin uusi strategia ja lähdettiin tähtäämään siihen, että luodaan edellytykset pitkäaikaiselle kasvulle. Ja nyt nämä viime vuodet ollaan oltu silpolulla, ollaan tehty valtavia muutoksia, ollaan investoitu paljon. Ja nyt sitten, mitä on 2017-2018 koko ajan sanottukin, että me odotetaan itsekin ensimmäisiä kasvumerkkejä tällä polulla 2019. Nyt Control launchas, me katsotaan meidän lukuja samaan aikaan, 57% kasvua, hyvän liikevoitolla. Kyllä me ollaan tyytyväisiä. Tosiaan Control on ollut varsin tässä viimeisen vuoden todella paljon sijoittajien huulilla ja sitä myyntiä on spekuloitu monessa lähteessä, niin ihan vielä, että miten tyytyväisiä te olette olleet tähän mennessä Controlin vastaanottoon? No joo, Control launchas elokuussa. Ja sehän oli huikea vastaanotto pelikriitikoiden ja myös pelaajien suunnalta, että me launchattiin peli ja se sai Metascoren 84/100, millä mittarilla nyt tahansa katsoo, mutta jos katsotaan viimeisen 5 vuoden aikana tulleita pelejä, niin kuitenkin korkeimmat laatuarvosanat kuin reilusti yli 90% muista markkinoille tulleista konsolipeleistä. Se oli hieno asia. Sitten kun vuosi eteni, niin Controlhan on ollut, voisi miltei sanomassa, putsaamassa pöytää. Että siellä on lukemattomia Game of the Year awards ja muita palkintoja, joita ollaan saatu ihan maailman arvostetuimmilta pelimedioilta, pelialan vaikuttajilta. Tämä on tietysti ollut iso hieno asia. Sitten kun me katsotaan myynnillisesti, niin se ihan alkuvaiheen myynti, se lähti liikkeelle rauhallisesti. Mutta sitten kun siitä päästiin siitä alkuvaiheesta eteenpäin, niin kyllä se oli aika hyvin nähtävissä, että se myynti jäi hyvälle tasolle. Ja se on oikeastaan pysynyt siinä ja koko ajan, niin kun me ollaan katsottu kuukausi kuukaudelta, niin ollaan oltu tyytyväisiä, että mille tasolle myynti on. Ei voi sanoa stabiloitunut, kun pelimarkkinoilla aina tulee erilaisia kampanjoita ja vaiheita, mutta että se millä tasolla me nytkin seurataan myyntiin, niin ollaan oltu tyytyväisiä. Ja se, mikä on ollut toinen mielenkiintoinen asia, mitä varmasti tukee sitten tämä pelin saama tosi korkea laatuvastaanotto, niin se pelin keskihinta on edelleen pysynyt aika hyvällä tasolla. Niin näitä vasten me ollaan oltu kaikkea tätä vasten Controlissa tyytyväisiä, mutta että se toinen aspekti on myös se, että nyt on vasta nähty alkuvaihe. Eli meillä on edelleen tiimi, joka jatkaa Controlin parissa työskentelyä. Meillä on tulossa tänä vuonna 2 maksullista lisäsisältöpakettia DLC:t Controliin. Se, mikä on niin kuin jo tässä viimeisten vuosien aikana nähty, niin ylipäätään digitaalisissa kanavissa pelit tulee myymään pitkän aikaa, erityisesti silloin, kun on käsissä korkealaatuinen peli. Samaan aikaan me nähdään, että pelimarkkinahan kehittyy koko ajan, että on tulossa erilaisia subscription-palveluita, streaming-palveluita, uusia pelialustoja tulee aina silloin tällöin markkinaa ja kyllä se myös tarkoittaa korkealaatuiselle pelille niin kuin uusia mahdollisuuksia myös pidemmässä juoksussa. Ja sitten tietysti, kun me katsotaan meidän pidempiaikaista strategiaa ja kehitystä, niin se, että Control
noin korkealaatuisena saatiin ulos, se saatiin 3 vuodessa alle 30 miljoonalla eurolla, niin se on huikea saavutus tällä toimialalla. Et kyllä sitä on täällä meidän tiimillekin korostettu, että ne muistaa sen itse, että niin kuin tämän laatutason peli 3 vuodessa alle 30 miljoonalla eurolla, niin se on huikea saavutus. Ja tämä kaikki on kyllä toimialalla huomattu, ja nyt kun meillä on useita hankkeja menossa, niin totta kai se on ylimääräinen sulka sitten meidän hattuun, kun me ollaan eri kumppaneiden kanssa kartoittelemassa seuraavia mahdollisuuksia. Joo. Vielä kontrollista sen verran siihen pelistä tuleviin myyntitulojen ajoitukseen on ollut vähän epäselvyyttä sijoittajien keskuudessa. Siitä viime vuonna tiedottelittekin, niin pystyisikö nyt vähän avaamaan, että mikä se tilanne tässä oli? No joo, on ollut ihan selkeästi sellaista tiettyä epäselvyyttä, ja mä joitain asioita varmasti pystyn avaamaan. Eli meillähän on 505 Gamesin kanssa, joka on pelijulkaisija, niin sopimus siitä, että me saadaan 45% sen pelin nettomyynnistä. Ja se siis tarkoittaa sitä, että kun 505 toimii pelijulkaisijana, niin heille tietysti tulee tiettyä bruttotuloa. Se ensimmäinen meidän kannalta hyvä, mutta ehkä vähän yleisesti sekoittava asia on se, että pelillä on useita eri tulovirtoja. Eli siellä on nyt ollut, kun katsotaan, että siellä on ollut Epicin kanssa tehty tietty erillisdiili, siellä on digitaalisten kanavien myyntiä, fyysisten kanavien myyntiä ja siihen päälle myös tiettyjä erillisiä erityissopimuksia, jotka sitten on lisätulomahdollisuuksia. Ja näissä kaikista sitten 505 taas on puolestaan omat erillissopimuksessa, joihin liittyy tietyt tuloutusperiaatteet. Ja nyt sitten sanotaan, että kun näistä eri suunnista 505 tulouttaa itselleen sitä tuloa, niin se on heille sitä bruttomyyntiä. Ja meillä on sitten taas 505in kanssa sopimus, jonka mukaisesti tiettyjä kulueriä, joita 505 on sitten pelin kaupallistamiseksi ja meidän tukemiseksi siihen peliin tehnyt, jota on esimerkiksi ollut tietyt ulkostuskulut pelin kehitykseen liittyen esimerkiksi laadunvarmistukseen, että pelin loppuvaiheessa käytetty ulkoisia kumppaneita vielä varmistamaan, että löydetään kaikki bugit pelistä. Ne on saattanut olla 505in investointeja, joita he on tehnyt. Fyysiseen puoleen liittyen on se, että ihan käytännössä valmistuskulut fyysisistä kopioista, tietyt logistiikkakulut, siellä on markkinointikuluja, joita he on tehnyt. Ja heillä on sitten sopimuksen puitteissa moneen osaan näistä kuluista mahdollisuus vähentää nämä kulut ennen kuin aletaan katsomaan, että mikä on ollut nettomyyntiä. Ja tämä on sellainen asia, joka sitten taas meidän tuloin näkyy siitä, että näistä ihan alkuvaiheen myynneistä tehdään aika isoja vähennyksiä ennen kuin me aletaan näkemään sitten itsellemme tuloa. Eli tänä vuonna odottaisi, että se tulovirta per peli on parempi kuin silloin alkuvaiheessa sitten. No, ehdottomasti silloin alkuvaiheessa on tehty huomattavasti enemmän vähennyksiä, mitä sitten myöhemmässä vaiheessa tulee. Sitten ohjeistatte tälle vuodelle kasvavaa liikevaihtoa ja liiketulosta, niin mistä palasesta tämä positiivinen taloudellinen kehitys tänä vuonna muodostuu? No, me jatketaan sillä kasvupolulla ja kasvustrategialla, mihin me ollaan koko ajan pyritty. Eli nyt tänä vuonna ehdottomasti meidän pääfokus on näissä 4 hankkeessa, jotka meillä on menossa koko ajan eteenpäin. Me jatketaan sen lisäksi tiettyjä firman kehitykseen liittyviä toimenpiteitä, niin että sitten ollaan myös valmiita niihin myöhempien vuosien suunnitelmiin, mitä ollaan määritetty. Mutta että näiden 4 hankkeen ympäriltä ehdottomasti se tulo tulee rakentumaan. Ja me nähdään, että vaikka nyt vuodelle 2020 ei ole tällä hetkellä suunnitelmissa, että tulisi uutta omaa isoa pelijulkaisua, niin tästä huolimatta me nähdään, että 2020 tulee olemaan hyvä vuosi ja me jatketaan sillä linjalla, mitä on aikaisemminkin sanottu, että nyt ollaan päästy pisteeseen, jos meillä tulee joko uusi peli tai pelin laajennusosa vuosittain, viedään näitä eteenpäin ja täällä puitteissa nähdään, että 2020 liikevaihto ja liikevoitto tulee kasvamaan, että voisi sanoa, miten me täällä sisäisesti ollaan puhuttu, että tämä on pitkä peli, mitä me pelataan. Ja nyt on sellainen tilanne, että me ollaan saatu kyllä hyvät kortit rakennettua käsiin ja tosi innoissaan tässä ollaan sitten seuraavaan vaiheeseen etenemässä. Kiitos Tero haastattelusta.